Siis rakkaat kansalaiset, mä haluan lukea teille ihan oikeasti uutisen. Siis siinä niin kuin Kaleva.fi uutisoi, että mies varasti sähkönsä, talonsa sähköä 15 vuotta. Vakava asia siis. Ei kannattaisi oikeasti varastaa sit sähköä ainakaan 15 vuotta, koska sit jää kiinni. Mutta ei siitä sen enempää, mutta mies, mikä on kytkenyt nämä sähköt, niin se on oikeudessa kertonut, että kirvesmies kertoo ymmärtävänsä sähköasioista vain sen verran, että valot syttyvät ja valot sammuvat katkaisimesta. Ei siitä kyllä oikeasti enempää tarvitse ymmärtää. Ne syttyy, naks, ja nyt syttyy, sammuu. Sille hyvä good night teille kaikille.